Kaarinin kaupunkiuutisista hei! Kaupunginhallituksen lista on pitkä, mutta 2 painavinta asiaa olivat siellä jo viime viikolla, mutta ne on jätetty pöydälle. Pöydällepanohan tarkoittaa sitä, että se on ihan samanlaisena se esitys sitten uudestaan seuraavalla kerralla. Ja nämä 2 isoa asiaa ovat tämä Helenin eli Helsingin energian kehitysohjelma, jossa kuitenkin veikkaan, että ylivoimainen enemmistö tulee kannattamaan sitä esitystä, että siirrytään tähän hajasijoitettuun uusiutuvan energian ja lähinnä bioenergian tässä vaiheessa perustuvan lämmöntuotantoon ja Hanasaaren tarina energialaitoksena loppuu. Ja toinen iso asia on tuo lyhyt katsaus asuntotonttien varaustilanteeseen ja ehdotus tonttien varaamiseksi asuntohankkeita varten. Tässä ei pitäisi kummoisia ongelmia olla, mutta voi olla, että tulee poliittisia intohimoja siitä, että painotusta ei saisi yhtään hievata tuonne kohtuuhintaisen ja ARA-vuokra-asuntotuotannon suuntaan, mikä kyllä kovasti ihmetyttäisi, jos joku nyt ilkeäisi sellaista tässä esittää, mutta en oikein muuta selitystä keksi tälle pöydällepanolle, kuin että tämmöisiä jossakin harkitaan. Sitten asia tuolta ehkä niin sanotulta pehmeältä puolelta, mutta kuitenkin kovaa tyyliä edustava päätösesitys. Se tulee tuolta Laura Rädyltä, eli sosiaali- ja terveyspuolelta. Hän esittää yksityisen päivähoidon käynnistämistuen vakinaistamista. Siis sitä, että jos avaa yksityisen päiväkodin, niin saa kaupungilta siihen aloitustukea 15 000 – 30 000. Tässä Laura Räty tilastoilla osoittaa, että yksityisen päivähoidon osuus kuitenkin on vielä aika pieni, siellä 5–6% paikkeilla, mutta aika mielenkiintoinen on se, että yksi perustelusta on se, että Helsingin strategiassa todetaan, että Helsinki on yritysmyönteinen kaupunki ja sen takia pitää tukea tätä yksityistä päivähoitoa. Sitten siellä on laina-asioita, jotka voi olla, että julkisuutta kiinnostaa. Siellä on Helsinki Allas, eli se kompleksi, joka on tulossa sinne Katajanokalle. Se saa kaupungilta 1 miljoonan lainan, mutta tämä on ihan oikea laina, se pitää 8 vuoden aikana maksaa pois. Toinen iso laina-asia on Apotti Oy AB:lle annettava laina. Sehän on siis tämä potilastietojärjestelmähanke, joka on yhtiöitetty ja sen takia se annetaan tämmöiselle osakeyhtiölle. Helsingin osuus tällä kertaa on 82 miljoonaa lainavaltuudet. Iso hanke, siinähän on muitakin kaupunkia pääkaupunkiseudulta ja HUS, Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiiri mukana. Mutta Apotista on hyvin monenlaisia näkemyksiä ja siitä vielä tuolla oikeudessakin taistellaan. Nämä kilpailevat tarjoajat ovat sitä mieltä, että tarjousprosessissa olisi jotain oikaistavaa. Mutta näillä eväillä ensi viikkoon.